toisena Timo Kulmala ja kolmantena Heikki Tili. Radella on startannut Oulu Ski Teamin Jari-Matti Sari. Numero 71. Ja kilpailutuomari pöytäkirja, report by the referee. Ja sarja miehet 50-29. Numero keskeytti, numero 25-47-36. Ja protestiaika päättyy. Neljä ja sarjassa on kärkeä. Toisena Hannes Nykort, kolmas Jari-Matti Sarja. Neljäs Timo Kulmala ja viides Heikki Tili. Radalla Lahden hiihtoseura Ari Laikki. Maaliin saapuu Ari Lankkinen. Aika 40.09, yhteisaika 1.13.16 ja kolmannessa. Kuudentena Timo Kulmala ja seitsemäntenä Heikki Tili. Sebastian Björksten saapuu maaliin aikaan 36.78, yhteensä 1.09.18. Radalla Ruotsin pyytää kisa, numero 77 ja Harri Kaitavuori. Ja Harri Kaitavuorisena, Ari Lankinen, kolmantena Kari Vismanen. Radalla numero 67, Tapio Suomessa. Sarjassa on toiseksi. Eroa kärkeen Harri Kaitavuoreen 200 sekuntia. Radalla numero 95, Niklas Sergelius. Ja lähtövuorossa numero 75, Ilkka Hienonen, Himoski. Niklas Sergelius saapuu maaliin aikaan 34.53, yhteisaika 1.06.19 ja sarjansa kolmantena Tapio Sulkakoski, eroa 46 sadassa. Radalla ja Himoski ja Ilkka Hienonen, numero 75. Lähtövuorossa numero 63, Atte Martikainen, Franco Lanko. Ilkka Hienonen Himoski saapuu maaliin. Kello pysähtyy aikaan 15 ja neljäs sija. Kärki Sergelius, Kaitavuori, Sulkakoski, Hienonen. Radalla ensimmäisen kierroksen viidennessä päivässä Krankolovko ja Atte Martikainen. Ja lähdössä Nikolai Kaljuutti. Maalin saapuu Atte Martikainen toiseksi aikero kärkeen, eli Niklas Sergeliukseen 41 sadassa. Radalla Nikolai Kaljuttin ja lähtövuorossa Granin Vesa Leskinen. Radalla maalia lähestyy siis numero 72, Nikolai Kaljuutti. Radalla ensimmäisen kierroksen kolmanneksi nopein mies ja lähtövuorossa vuorossa Meriteijon Alppiseuran Juho Huovinen.
Kello pysähtyy aikaan tasakärsäkään. 4. Toisena Nikolai Galiutin ero kärkeen 700 sekuntia. Radalla meritajolla alppiseura Juho Huovinen ja lähtövuorossa Sergei Birjukov. Meritajolla alppia toiseksi. Eroa kärkeen 400. Eli kärjessä kärki Vesa Leskinen 1.05.33, toisena Juho Huovinen 1.05.37 ja kolmantena Nikolai Galiutin 1.05.40. Pienet on erot. Ja ensimmäisen kierroksen nopein mies. Sergei Birjukov lähestyy maalia. Kello pysähtyy aikaan 34. Tasan yhteisaika 1.04.23. Hän unofficial fastest man was Sergei Birjukov, second place Vesa Keskinen, Vesa Leskinen, third place Juho Huovinen and fourth place Nikolai Galiutti.